mukavaa iltaa ja tervetuloa viihtymään tänne Sillentaaliin. Kiitoksia. Panna ensiksi valssi, saadaan tuo arska vaan ensin käyntiin. Annetaan arskallekin vähän aplodit, kun ei ne paljon koskaan saa. Kyllä ne paljon muuta saa, mutta ei näitä aplodia. Ja taas tuntuu, että tänä yönäkin onni suosii vaan soittajaa. Laulakaamme silloin, kun on laulun aika, kun on laulun aika ja kun on laulun aika. Ja tulee aika sellainenkin, ettei laulu maita, ettei laulu maita. Ja naurakaamme silloin, kun on naurun aika, kun on naurun aika ja kun on naurun aika. Ja tulee aika sellainenkin, ettei laulu maita, ettei laulu maita. Ja tanssikaamme silloin, kun on tanssin aika, kun on tanssin aika ja kun on tanssin aika. Ja tulee aika sellainenkin, ettei tanssi maita, ettei tanssi maita. Ja seuraava säkeistö on jo sitten illan naisille. Se laulaa, että herrat pystyyn nousten. Onko tullut herroja? On tullut joitakin. No muutkin miehet saa nousta pystyyn, hyvä. Se alkaa sanoilla, maalatkaatte silloin. Maalatkaatte silloin, kun on maalin aika, kun on maalin aika ja kun on maalin aika. Ja tulee aika sellainenkin, ettei maali auta, ettei maali auta. No niin, ja nyt tytöt taputtaa täällä herrojen laululle. Seuraava säkeistö onkin jo sitten taas herroille, sen laulaa daamit pystyyn nousten. Se on kehoitus, mutta herrat yleensä ei tarvitse, se on se ryypätkäätte silloin. Ryypätkäätte silloin, kun on ryypyn aika, kun on ryypyn aika ja kun on ryypyn aika. Ryypätkäätte silloin, kun on ryypyn aika, kun on ryypyn aika. Nyt herrat taputtaa sitten tällä tyttöllä. On tullut herrasmiehiä todella, nyt ne taputti käsiään, yleensä ne taputtaa vaan tyttöjä. Ja monen kohdalla näyttää olevan jo huomisaamuna. No niin, tuleeko semmonen